thing. Jalka valmi! Me vaan! Vasta siitä! Hyvä! Vahvi! Hyvä! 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 Vartalossa on tilaa, Samuli. Alhaalta ylös. Aika älä tiputa käsiä, Samuli.
Jalo paina, paina, paina eteenpäin vai jos paina ryhtäytetään. Hyvä! Hyvä Mikko! Jatka vaan Pakolle! Ai just! Ai! Oi! Hyvä! Hyvä! Oi just! Ottelun voittaja Hajaani tuomiolla 2-1. Samuli Kärkkäri.